Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Vihdoin Netflixiin tuli Guillermo del Toron uutuuselokuva Frankenstein. Ja totta kai se piti katsoa niin nopeasti kuin mahdollista ja kertoa siitä sitten mietteitä arvostelussa. Olen nähnyt lukuisia Frankenstein-leffoja ja leffoja, jotka jollain tavalla pohjautuu siihen. Mutta aina on tilaa uusille, ainakin kun tekijänä on Del Toro. Olen fanittanut Guillermo del Toron elokuvia pitkään ja tämä vaikutti ennakkoon jo viime vuosien kiinnostavimmilta leffalta häneltä, jonka takia halusin nähdä sen mahdollisimman nopeasti. No mutta miten tämä leffa sitten toimi? Oliko se hyvä? Pääseekö se edes parhaiden Frankenstein-leffojen joukkoon, tai miten näyttelijät suoriutui, tai millaisen elokuvan Del Toro on lopulta onnistunut loihtimaan? Näihin lähdetään hakemaan vastauksia arvostelusta. Mutta sitä ennen täytyy totta kai mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkua, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja se tietenkin auttaa myös kanavaa. Jos haluat muuten tukea kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet näkevät muun muassa videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin videolle. Ja sen lisäksi se myös tukee kanavaa. Jäseneksi voi liittyä joko euron kuukausihintaan tai 3 euron kuukausihintaan. Ja kiitos kaikille kanavan jäsenille. Ja jos taas haluat ostaa kulttileffoja, kuten vaikka Don't Go in the House-elokuvan, joka on kanavalla myös ollut arvostelussa, niin kulttileffakaupasta löytyy aimaannos kulttileffoja. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, niin saa 10% alennusta. Sieltä löytyy laadukkaita julkaisuja, muun muassa Arrow-julkaisua ja niin poispäin. On paljon pohjoismaisia julkaisuja, paljon Eurooppa-julkaisuja, paljon Jenkki-julkaisuja, mutta kuitenkin niin, että ne kaikki toimii meillä täällä alue 2 tai B-alueen laitteissa. Tekstityksiä ei välttämättä ole kaikissa suomeksi, joten kannattaa aina tarkkaan se tarkistaa sieltä, mutta niille, jotka ei suomenkielisiä tekstityksiä kaipaa, niin kulttileffakauppaan oiva paikka käydä ostamassa kulttiklassikoita, eli elokuvia, jotka on ehkä muodostunut klassikoksi vasta vuosien saatossa. Elokuvia, jotka on ehkä jäänyt monelle unholaan tai ei ole välttämättä edes tietoisia tällaisista elokuvista. Ja tämän takia meikäläisellä on kulttileffakaupan kanssa yhteistyössä arvosteluja aina näissä kulttikamaa-osioissa, jossa sitten arvostellaan heiltä saatuja elokuvia ja niitä voi sitten käydä myös heiltä sieltä ostamassa pienen alennuksen kerran. No niin, mutta itse arvostelun pariin, eli Guillermo del Toron Frankenstein. Ensimihetteet oli, että mä oon aivan heti myyty ensimetreillä. Ja siis pisin leffaa mä mietin monet kerrat, että onkohan tässä jopa Del Toron paras elokuva. Siis mies on tunnettu kaikenlaisista hirviö- ja kummallisuusleffoja ja romanttisista hirviöleffoista ja niin poispäin. Ja hän on kun luotu tekemään elokuva Frankenstein. Siis tää on ihan niin kuin kaikki Guillermo del Toron elokuvat olisi kulminoitunut tähän. Tämä on eräänlainen grande finale, elokuva, jota varten hän on kaikki nämä vuodet harjoitellut ja hionut taitojaan. Toki herra nyt ei ole lopettamassa uransa mihinkään, mutta tämä on mahtava kulminoituminen ja tässä on paljon asioita hänen muista leffoista ja havaittavissa semmoisia asioita, joita hän on käyttänyt, kuvakulmia, vähän tietyn tyylisiä lavasteita tai tietyn tyylistä romanttista hirviö-rakkaustarinaa. Elokuvassa on todella mahtava cast ja tosi vahvat roolisuoritukset. Oscar Isaac, joka näyttelee Victor Frankensteinia. Ja ai että, Isaac on mahtava roolissaan ja tuo hyvin esille
Victorin pakkomieleen kuolleen ruumiin herättämisessä eloon, tai miten Victorilla ei ole mitään käryä, kun hän sen onnistuu tekemään, että mitä hän tämän kanssa sitten tekisi. Isaac tulkitsee myös mahtavasti Victorin ihastumisen ja lirkuttelun Elisabethin kanssa ja muutenkin sen epävarmuuden, millaista on toimia muiden ihmisten kanssa. Ja hän on todella mahtava roolissaan. Jacob Elordi puolestaan näyttelee tätä oliota, a.k.a. Frankensteinin hirviötä. Ja Elordi on myös todella huikea roolissaan ja tulkitsee hienosti juuri elon herätettyä otusta, joka on hieman lapsenomainen ja yrittää alkaa oppimaan elämän asioita ja saa kokea sen kaameuden, miten ihminen kohtelee erilaisuuksia tai pelkää erilaisuutta. Ja Elordi on todella nappivalinta tässä roolissa. Sen lisäksi me nähdään muun muassa Christoph Waltz, joka näyttelee Harlanderia, joka siis rahoittaa Victoria, ja Waltz tekee hänelle tyypillisen roolin ja on siinä totta kai mahtava, kuten hän aina on. Mia Goth puolestaan näyttelee tätä Elisabettia, mutta hän on myös tuplaroolissa ja näyttelee Claire Frankensteinia, eli Victorin äitiä. Ja Goth on myös varsin hyvä molemmissa rooleissa, mutta varsinkin juuri Elisabethina hän on todella hyvä, jota tämä otus alkaa kiahtomaan, ja se erilaisuus ja se, että hän havaitsee, niin kuin, että tämä olio saattaa olla fiksu ja kykenevä oppimaan, kun taas Victor ei sitä mitenkään tajua. Sitten me nähdään Felix Kammerer, joka on William Frankenstein, eli Victorin veli. Sitten meillä on Charles Dance, joka näyttelee Leopold Frankensteinia, eli Victorin ja Williamin isää. Ja Dance tekee jälleen loistotyötä todella iljettävänä isähahmona, niin kuin hän aina onnistuu olemaan. David Bradley taas näyttelee sokeaa miestä, johon tämä otus tutustuu ja jolta hän oppii elämisen asioita. Ja siis David Bradley, joka aina näyttelee semmoista kammotusta, semmoista iljettävää ihmistä tai näin, niin hän tekee tässä todella semmoisen vähän jopa herttaisen roolin, mutta silti kun sä aina katsot, että se on David Bradley, niin sulla tulee se mieleen aina, että hän on pikkusen semmoinen iljettävä, mutta kerrankin hän onnistuu olemaan jotain muuta. Sitten me nähdään Lars Mikkelsen, joka näyttelee kapteeni Anderssonia, joka on suuressa roolissa siinä mielessä, että tähän Victor törmää elokuvan alkumetreillä ja sitten hän kertoo koko elämän tarinansa ja miten hän on luonut tämän hirviön, joka heitä siellä sitten vainoaa. Mukana nähdään myös heidän lisäksi muun muassa Ralph Inesonia, Peter Millardia tai Bourne Coremania. Ja tosiaan tämän elokuvan on siis ohjannut Guillermo del Toro, aivan kuten juuri sanoin, joka on myös käsikirjoittanut sen. Ja totta kai se käsikirjoitus pohjautuu Mary Shelley romaaniin vuodelta 1818. Mä tykkäsin siitä, että tässä leffassa tämä Victorin ja Elisabetin suhde se on semmoinen ihanan surullisesti tehty, kuten myös Elisabetin ja tämän otuksen. On vähän niin kuin Kaunotar ja hirviötyylinen, tai siinä on tämmöistä William Shakespeare-mäistä otetta. Aivan kuten Victor Frankensteinin ja tämän hirviön välinen suhde. Tässä on hienosti onnistuttu tekemään näitä tämmöisiä erinäköisiä suhteita. On kyse sitten isä-poikasuhteesta tai rakastumisesta, ihastumisesta tai muuten vaan vastaavista. Ja tässä tulee myös todella paljon mieleen juuri Del Toron aiemmat leffat, Shape of Wateria tai sitten esimerkiksi Hellboyssa käytettyjä ihastumisia tai no oikeastaan vähän kaikissa hänen leffoissaan. Ja elokuva käsittelee myös hienosti juuri sen perimmäisen kysymyksen, eli kumpi onkaan se hirviö? Frankensteinin hirviö
vai sitten itse tämän luoja Victor Frankenstein. Ja mikä tekee tästä otuksesta hirviön? Se karu ulkonäkö, kaamea hirviömäinen käytös vai kenties se ihmisten ennakkoluulot? Tämä elokuva on myös todellinen Del Toron rakkaustarina otuksia ja hirviöitä kohtaan, kuten kaikki hänen elokuvansa on, mutta taas kerran se puoli tulee todella hienosti esille. Ja miten ihanat musiikit tässä leffassa on. Ne muistuttaa pikkusen paikkapaikoin Danny Elfmanin musiikkeja, varsinkin mitä hän on tehnyt juuri Tim Burtonin leffoihin, mutta sitten kuitenkin nämä muodostuu vielä niin erilaiseksi. Ja elokuvan musiikit on Alexander Desplatin käsialaa, joka muun muassa voitti Oscarin Del Toron Shape of Water-elokuvan musiikeista. Ja tässä on niin kaunista lavastusta, puvustusta, maskeeraus on todella oivaa, varsinkin juuri se hirviön maskeeraus. Kuvauskin on todella nättiä, ja tässä leffassa on niin ihanaa sellaista värien käyttöä ja niillä leikittelyä, varsinkin juuri alkupuolella, ja varsinkin ne, miten niin kuin nämä naishahmot pukeutuu, esimerkiksi tämä Elisabeth tai sitten Victorin äiti, ja sieltä tulee todella mahtavia väriloistoja suorastaan. Ja miten kaunis fantasiatarina tämä on. Siis kaikki ne peruselementit on varmasti tuttuja monelle lukuisten Frankenstein-filmatisointien tai lähdeteoksen eli tämän Mary Shelley kirjan lukeneille. Mutta Del Toro tulkitsee tätä todella mahtavasti ja tuo hienoja piirteitä ja näkökulmia esiin, kuten se, että ensin nähdään Victorin näkökulmasta asioita ja sitten nähdäänkin otuksen näkökulmasta asioita. Samalla kuitenkin edetään koko ajan eteenpäin, mutta se, että siinä on kaksi eri näkökulmaa, niin se on oiva lisä tähän. No puhutaan myös sitten pikaisesti tarinasta, mikä on varmasti monelle tuttu. Eli elokuva kertoo Victor Frankensteinista, miehestä, joka haluaa valloittaa kuoleman ja ikuisen elämän salat ja luo kuolleista ruumiin osista kootun otuksen, jolle kuitenkin kehittyy sitten oma tahto ja joka haluaa ymmärtää maailmaa. Ja samalla Victor taas alkaa epäilemään, oliko hänen luomuksensa sitten kaamea virhe. Ja vaikka Frankensteinin tarina on kauhua, niin se on myös paljon muutakin. Tämä on niin kuin semmoinen, tässä on semmoista ihanaa mustaa fantasiaa, pikkusen body horroria yhdistettynä draamaan, tämmöistä steampunk-menoa ja skifi-elementtejä ja totta kai sellaista hirviökauhua ja paikkapaikoin häivähdysromantiikkaakin. Ja vaikka elokuva on paikoin melko raaka ja väkivaltainen, niin se on kuitenkin todella kaunis kertomus ja kuin satua. Elokuvassa ei oikeastaan ole mitään huonoa. Ainut miinus on ehkä se, että se loppui. Siis mä olisin voinut katsoa tätä vielä vaikka kuinka kauan. Tämä elokuvan kesto on 2,5 tuntia, mitä ei kyllä huomaa. Mä olisin siis helposti voinut katsoa vaikka toiset 2,5 tuntia ja vähän niin kuin uppoutua tähän maailmaan. No pieni miinus ehkä siitä, että tässä on tämmöinen lopun taka-ajokohtaus ja se on melko lyhyt. Mä olisin kaivannut siihen enemmän paneutumista ja se, ettei se vaan niin kuin lopu kaksi töksähtäen. Mä myös uskon, että tällä elokuvalla saattaa olla todella hyvät mahdollisuudet tulevassa Oscar-kisassa. Tähän sai Jenkeissä pienen teatterikierroksen, mikä aina vaaditaan, jotta elokuva pääsee ehdolle Oscareissa. Ja mun mielestä täällä voisi olla todella hyvät chanssit saada monta ehdokkuutta, koska mä uskon, että itse elokuvana ohjauksesta näyttelijöille tämä on just sellainen, että musiikit, lavastus, puvustus, maskeeraus, kuvaus, siis you name it, niin saattaa olla oikein hyvä siinä kisassa. Siis mä tykkäsin tästä elokuvasta todella valtavan paljon, jos se ei ole tullut selväksi.
arvosanaksi mä ihan pikkusen tiputan sieltä 10 kuitenkin, ja mä annan täällä 9,5/10. Eli tää on todella mahtava leffa. Ainut pieni miinus ehkä se, että siellä pikkusen kiirehditään parin asian kanssa, ja niihin olisi ollut mukava, että oltaisiin paneuduttu vielä enemmän. Ja se, että elokuva kestää sen 2,5 tuntia, niin mun mielestä olisi helposti voinut lisätä sen puolisen tuntia ainakin tähän, jotta oltaisiin saatu niin kuin, tiettyjä asioihin käytettyä vähän lisää aikaa, ettei ne vaan niin kuin töks lopu siihen. Tämä on myös semmoinen elokuva, millä periaatteessa voisi tulla jatkoakin, jos Del Toro niin kuin sinne lähtee sille linjalle, koska no, onhan Frankensteinista tehty lukuisia filmatisointeja, jotka on myös saanut lukuisia jatko-osia, kuten alkuperäiset 30-luvulla tehty Frankenstein sekä sitten sille tullutta jatkoa, niin että tämäkin voisi hyvin mennä sille linjalle. Mutta kaiken kaikkiaan siis todella iso suositus tälle leffalle, jos et ole vielä nähnyt. Ja jos taas oot nähnyt tämän leffan, niin kerro, mitä mieltä sä oot. Tykkäsitkö, et, miksi et? Entä mitä mieltä sä oot näyttelijöistä, heidän roolisuorituksistaan? Entä mikä on sun mielestä Del Toron paras elokuva? Entä mikä on se paras Frankenstein-leffa sun mielessä? Ja kuten mä sanoin, kysyin alussa, niin pääseekö tämä parhaiden Frankenstein-leffojen joukkoon, niin ehdottomasti mun mielestä on yksi parhaista, ellei se paras Frankenstein-elokuva. Ja näyttelijät suoriutuu todella mahtavasti ja Del Toro onnistui kyllä tekemään todellisen mestariteoksen. Mä tykkäsin todella paljon tästä. Hei, pistä Leffahullun somekanavat haltuun ja palataan taas ensi kerralla. Ei muuta. Moro.